Ei, kato kun se vie siimaa! Niin se vaan olisi rautuvaelluksen viimeinen päivä käsillä. Tähän mennessä ei oltu kalojen määrällä mässäilty, mutta ne kalat mitä saatiin oli todella kauniita ja hyvän kokoisia. Itellä oli vähän ristiriitainen fiilis, kun oli nähnyt vierestä kun Sami kiskoo 2 kilon kaloja. Ja ite ei ollut vaan kovasta yrityksestä huolimatta saanut sitä isoa kalaa ottaa. Oho, vähän hörpäytti. Vielä mulla olisi tää paluumatka aikaa saada se jättirautu. Vitsi tää on elämää! Vielä kun tulis 2-kiloinen rautu, niin ei mitään hajuu miten mä saisin sen ylös. Ei törmäily! Mitä mä voin tehdä? Me ollaan täällä ihan ulapalla. Mä yritän, mutta äijä kiilaa, niin mä en voi meloa. Toi tuuli oli kyllä tosi kova ja aika paljon sai työstää, että pääsi tonne sivutuuleen melomaan. Oi kala! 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 Ei oo totta! Ihan kauhea rautu kiinni! Ei kato kun se vie siimaa! Ei tässä on mitään järkeä, Sami! Mulla elämäni rautu kiinni! Sami, jos tää on 2 kilon rautu, mä en tiedä mitä mä teen. Onks mä ottaa sun haavin tästä? Lähen nyt, jes! Sami, mä rikon sun enkaan! Ihan jäätävä kokonen! Siis tää ei niinku tuu ollenkaan! Siis ihan uskomatonta! Niinku ois junaa! Sami, se on tossa noin. Näin se kyljen. Se on ihan kauhea kokonen kala. Ei oo todellista. Koko reissu graidattu ja nyt se tulee. Näetkö sen? Kato mikä kokonen kala, Sami. Mut on lihavaa, on lähellä. Ei! Mulla oli jarrulia kireellä. Siis se 2 kilon rautu oli. Väärä vapaa ja liian tiukka jarru. Ai. Melkoinen reissu ollut. Siis se 2 kilon rautu oli. Ei voi mitään. Pakko myöntää, että kirvelee vielä editointivaiheessakin toi karkuutus. Pitäisikö mun joskus palata vielä tolle järvelle?